tällä tavalla, että löytyy ratkaisua niin kuin pitää palloa tai syöttää, että malleja löytyy. Tietysti pitää videokameran akku olla silleen puoliksi ladattu, että nyt piti toisen ekan puolenkin puolet jättää kuvaamatta ja vähän säästää tähän, että ensin pannaan puitteet viimeisen päälle kohdille ja sitten on akku puoli tyhjä. Laittaa Vennan vastuulle lataamaan. Ja siinä 01 pelissä kävi sillä tavalla, että kun mun isä kuvasi sen ensimmäisen puolen ajan, niin se unohti painaa sitä äänitän nappia. Ja sitten toi meidän joukkuejohtaja sitten kuvasi sen toisen puolen ajan. Eipäs kun toi niin tämä 02 joukkuejohtaja, tämä vedi, se onnistui se toinen puoli aika, että siitä niin ei joku muista. Hyvähän. Tytöt näitä saattaa jopa sitten joskus aikuisena katsella, että ensimmäinen stadionin peli. Siinä on omat hyvät ja huonot puolensa, että se näkyy YouTubessa. Ties kuinka kauan. Onnistumiset ja virheet. Tyttöjen tapaus sitten, kun me hiukset hyviä. Niin. Voi kun Närpiö saisi yhden maalin, niin saataisiin vähän jännitystä tähän. Nyt siellä oli joku kioskikin auki, että sieltä sai kahvia. Joo, tuossa Tuhat henkeä melkein, kun tämä katsomahan on melkein täynnä. Missä ne lipputulot? Kuluja vaan. Ulommalla haltoja eteenpäin ja ei niin, että perse vastustaja. Mulla lukee tuolla WhatsAppissa mun nimen kohdalla, että ulommalla haltoja eteenpäin on se mietelause, minkä sinne saa laittaa nyt. Sillä pärjää aika pitkälle. Filiallakin on se vika, että se keskiarvolla kääntyy aina väärään suuntaan. Onko? Ollaan. Vihkihän jäi siitä 0-2 piirisarjasta pois, kun me joku harkkapeli vai mikä se oli, niin me voitettiin ne tuota joku 10-0, niin ne tuumme, että eihän ne hyny ehkä tarvitse lähteä tähän sarjaan ollenkaan. Eikö ne tuolla alueella, ei siis siellä mikään ne pelaa puolen Suomen liikaa. Vihki pelaa ja Sportti, molemmat omilla joukkueilla. Ei. Linkin. Mutta se on meidän maalivahti. Kattoo, kun se ei kävelläkään pysty, niin tuota. Viimeinen peli, niin on pakko päästä. Voit silti maalin tehdä, vaikka ontuu. No voi. Ja jalat voi. Se vaan edellyttää hyvää syöttöä maaliviivalle. Pakkohan sitä on päästä pelaamaan, kun on stadion peli. Kuinka moni pelaaja näistä on kuule puranaa syödykään? Meidän Siljas ei viimeisen puolikautta.
Nyt saa vähän polvet huilat. Tässä on nyt vähän 0-3 semmosia, kenet ei oo kauheasti pelannut tässä joukkueessa, niin näkyy se kentällä. Ei oo sitten aivan ajatukset ehkä aivan samalla radalla. Vaikka pointtihan on sama, että tehdään vastustajan päähän maali. Onko me nämä lämmitet? Ne varmaan on jostakin napista tuolta, rupeaa kaikki lämpenemään. Eiku onhan täällä, täällä on nämä kytkimet täällä. Onko siellä päällä? Täällä sivussa tuossa. No. Ei aivan hetkeen pääse testaamaan sitä, toimiinko ne? Anulla ne on ollut päällä ja alutta pitkin. Tämä, joka nyt on pallossa, niin se on meidän Kalmari-joukkueen maalivahti. Mutta oikein nopea juoksemaan, niin topparina toimii hyvin. Ja pallokin pysyy vähän jalassa, niin on myös kenttäpelaajana hyvä. Nyt saatiin vähän jännitystä. 100 kilometrin päässä tullut pelaamaan, on se niin hyvä, että tää maali. Ei haittaa se, vaikka päättyisi tasapeliin, sekin on aina. Siihen on mukava lopettaa kausi. Kyllä tuli. Justiin meni, että ei tämmöisen Yeah.
Moni olisi vetänyt maalivahtia päin tuosta. Me alkaa olemaan jo sillä etäisyydellä, että vois vaikka vetääkin. Ulamalla halto. Muut seisoo paikalla ja odottelee, että on asiakkaan niin. Vähän nyt lähti sen isomaan, että oli säännön ongelma siinä viimeisessä E2-hetti, kun kerkessä aina kun meni tuota, niin näin hitaasti, niin kerkessä närpi on asettumaan tuonne siihen 10 pelaajan linjaan. Niin. Siitä vaan haasta sinne ja vittu takaviisi. Mikä se käsisääntö on, että luonnollinen asento ei viheltä, niin onko tämä luonnollinen? Periaatteessa on, mutta sitten saa se, että jos se niinku selkeästi siitä jahautuu, niin yleensä se vihelletään. Periaatteessa on se, niinku, jos sä vedät sen liukkarin, että sulla on käsi maassa siihen potkaistaan pallon, niin ei pitäisi tehdä mitään. Joo. Eikö se olisi parempi, kun se olisi aina vihellettäisi, kun sitten siellä kentän reunalla kuitenkaan ei ole aivan kaikki ymmärrä. Eikö ole aina sitä tulkintaongelmaa? Se on niin tulkinnan varainen, että sama, voi olla 5 eri tuomaria ja jokainen tulkittee sen eri lailla saman käsiliikkeen, että tämä se on semmoinen vähän mahdoton. Mutta sillähän tässä saadaan ne puheenaiheet kysymään. Sama on se vähän paitsi, että se, että jos siellä seisoo pelaaja, niin vihellekö vai enkö vihelle, niin liputanko ei. Periaatteessa on se, että sä voit laittaa tänne pelaajan seisomaan tuonne maalivahdin eteen, jos keskitetään sitten tänne juoksevalle pelaajasta sulle maalin, niin se tekee maalin sieltä paitsi. Niin kuin tavallaan, sä voisit tehdä sen taktiikan. Niin jos ihan niin kuin tarkkoja ollaan. Yhden pelaajan jättää tuonne rankkupisteelle ja se vaan seisoo siellä. Sitten odottaa, kun pelit
pallo pelataan sen laitaan jollekin, joka juoksee sen kanssa samaa linjaa, ja sitten syöttää sinne pallon. Joo. Itse tuli teteen! Mulla oli asiaa, Emma. Tää on näitä. Karkaan tuolla on koitettu kentältä pois, kun on lupaa. Tällä pakenta on ostaa. Pousportilla oli lahjakamari. Hyvin myöhemmin meillä tuottaa mahdollisesti. Sehän olisi väärässä, kun se on sillä kentällä. Mutta se on mennyt kentällä, ihan pois sinne. Niin ihan oli kuitenkin jotain ymmärrytä. Mä aivan sanottamaan. Joo. Vähän siellä vietti vähän aikaa. Mä ei olisi kuitenkin vähän juomaan ympärillä. Olisiko se joku kentän nauhansi, että mennyt kentällä? Mutta ei ole vielä tapahtuessa. Joten kyllä kentältä pois saa lähteä ja sitten takaisin. Oiko, hyvä aihe. Jatkaako Jaakko ja nää vielä valmentamista? Joo. Niin, sanoin. Tästä iltavaloista tulee mieleen näköinen Espanjan pelit siellä Salossa. Jaakko oli kovasti sitä mieltä, että lähdetään lokakuussa taas Saloihin, mutta tuossa kesällä. Ei sitten näköjään menty. Tai no nyt on vasta syyskuun, mutta voi tulla vähän tiukkaa tuon rahojen hankinnan kanssa. Mä oon tässä nyt vielä kuukauden päivän aikaa.